Katsotaan tässä nyt tämän luennon aikana hieman tätä SolidWorksilla, tätä lujuusopillista simulointia, että millä tavalla se tapahtuu ja minkälaisia erilaisia asioita siinä kannattaa ottaa huomioon. Tosiaankin tämä SolidWorks tekee kyllä näitä asioita ihan näppärästi, mutta nyt tässä on aina se iso riski, että jos tätä lähtötilannetta ei pystytä mallintamaan oikein tähän ohjelmaan, niin silloin se lasku tietysti menee, tai se simulointi menee myöskin niin kuin väärin. Eli se lähtötilanne täytyy pystyä kertomaan koneelle juurikin oikealla tavalla. Ja yleensä siinä sitten näiden tukien ja voimien määrittely on se, missä se virhe tapahtuu. Erityisesti tukien määrittely ja siellä olevien vapausasteiden määrittely, niin siinä saattaa sitten se virhe hyvin usein tulla. Piirretään kappale. Mä otan tuosta tuon front planein ja mä piirrän nyt tämmöisen kappaleen. Te voitte piirtää nyt sitten jonkun oman kappaleen, mikä voi nyt olla tietysti niin joko tämmöinen tai sitten joku muunlainen, mutta tehdään tänne tosiaankin jonkinlainen kappale. Mä teen vaikka tämmöisen jonkinlaisen kolmion muotoisen kappaleen, mikä nyt menee jollakin tavalla tälleen. Ja mennään mitoittamaan sitä sitten sillä tavalla, että mä haluan vaikka sitten tuo pohja nyt voisi olla vaikka 500 millimetriä, noin. Tehdään tästä korkeudesta nyt vaikka sitten vaikkapa metri, eli otetaan tuosta tuo ja veltää tänne päin. Laitetaan 1000 milliä, pistetään täältä vastaavasti kanssa 1000 milliä. Noin, ja sitten nyt jos tämä on 500, niin laitetaan tuosta tuohon vaikka 100. Eli nyt jos tämä on 500 ja tuosta tulee 50, eli tuo 200 on silloin jää tästä mitaksi tuohon, eli 200. Tämä pitäisi olla silloin kanssa 200, se on 200. Ok, ja nythän meillä on symmetrinen kappale. Tuo korkeus vielä puuttuu tuolta, niin laitetaan siihen vaikka 100, eli nyt meillä on tämmöinen kappale. Tämä on nyt, tästä tehdään ulokepalkki, eli tämä nyt on niin kuin sen palkin sivuprofiili. Eli ulokepalkki on semmoinen, että se on vain toisesta päästä laitettu kiinteästi johonkin seinään kiinni. Ja siihen kohdistuu sitten jonkinnäköisiä voimia. Hyväksytään nämä mitat, eli tällä nyt lähdetään sitten eteenpäin menemään ja poistutaan tästä sketsistä, valitaan tämä sketsi ja otetaan sitten tuo pursotus ja tehdään tälle palkille jonkinlainen paksuus ja laitetaan vaikka 50 tälle ulokepalkille paksuudeksi, eli 50 mm teräslevystä polttoleikataan tämmöinen kolmionmuotoinen palkki. Eli hyväksytään tämän näin. Eli tämmöinen tulee meillä nyt tästä meidän palkista. Ja tosiaankin niin täältä pinnasta hitsataan se seinää kiinni lujasti ja täältä tulee sitten joku voima, mikä painaa tätä alaspäin täältä. Eli tehdään tämmöinen. Eli meidän kappale on nyt mallinnettu. Mennään sitten tänne simulaatio-osastolle. Ja aloitetaan New Study, eli uusi tutkimus tässä näin, ja painetaan siitä. Nyt tämä kysyy, että mitä me nyt halutaan katsoa. Täällä nyt on kaikenlaisia. On staattinen simulaatio, eli meillä on aina vakiovoima. Mikä ei liiku, mikä ei muutu. Eli katsotaan vaan, kun tuosta painetaan tietyllä voimalla, niin minkälaiset jännitykset ja taipumat tänne tulee. Meillä on joku taajuus,
katsotaan mitä se aiheuttaa. Sitten on tämmöinen topologinen optimointi. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, eli me poistetaan täältä materiaalia, eli kone poistaa täältä materiaalia sellaisista paikoista, missä sitä ei hirvittävästi tarvita. Ja siitä tulee sitten semmoinen vähän niin kuin luurankomainen tästä kappaleesta. Jos olette nähneet esimerkiksi jotain 3D-tulosteita, mitkä on tämmöisiä vähän niin kuin luurankomaisia, niin ne on tehty tällä tavalla optimoimalla. Sitten erilaisia rakenteita voidaan tutkia, voidaan tehdä lämpöanalyysiä. Sitten on nurjahdus, eli kun tulee tämmöisiä stabiliteettiongelmia, väsymistä, epälineaarisia ilmiöitä ja niin edespäin. Täällä on sitten pudotustestiä ja paineastian suunnittelu. Lähdetään liikkeelle tällä staattisella analyysillä, ehkä hyväksytään se. Annetaan sille, voidaan antaa nyt sitten joku nimi, eli tuo voitte jonkun nimen sille nyt sitten laittaa. Seuraavaksi valitaan materiaali, eli mitä materiaalia käytetään. Täältä tulee sitten iso lista erilaisia teräksiä. Täällä on myöskin alumiinia, kupareita ja kaikkia tämmöisiä näin. Tänne saa sitten näitä materiaalia myöskin itse syötettyä, niin otetaan nyt tästä, nämä nyt on AISI-standardin mukaisia materiaaleja, niin otetaan nyt tästä vaikka sitten tuo 10-15, eli tämä on tavallinen niukkahiilinen rakenneteräs, vastaa Suomessa aika lailla niin no 275 tai no ei ihan ehkä 355. Otetaan tämä 10-20 AISI, eli tämä vastaa suomalaista S355 terästä aika lailla, eli ehkä se yleisin niin rakenneteräs, mitä paljon käytetään. Tämä on tietysti ominaisuuksia sitten tästä, minkälaista tämä materiaali on, mutta otetaan AISI 20 tai 10-20 tuosta noin ja apply ja close. Sitten täällä on fixtures seuraavaksi, eli millä tavalla tämä tulee kiinni nyt sitten tämä meidän analysoitava kappale. Ja tässä nyt tarvii olla sitten tarkkana. Tämä ulokepalkki on aika helppo ja yksiselitteinen juttu, mutta sitten jos meillä on muita palkkia tai muita rakenteita, niin silloin täytyy tietysti katsoa, että millä tavalla ne on toisissaan kiinni. Pystyykö siinä esimerkiksi momentti siirtymään läpi, sallitaanko siinä liikkeitä johonkin suuntaan ja niin edespäin. Niin mennään katsomaan, minkälaisia vaihtoehtoja täällä on. Tämä fixed geometri sopii nyt tämmöiseen ulokepalkkiin aika hyvin. Eli täällä nyt vähän näkee, että millä tavalla tämä pääsee tästä liikkumaan. Eli nyt se on tuosta pinnasta laitettu tiukasti kiinni. Eli se ei pääse liikkumaan mihinkään suuntaan eikä kiertymään eikä muutakaan tekemään. Näytetään tätä päätyä, eli se on nyt sitten siitä kiinni. Ja hyväksytään. Sitten meillä on ulkoiset kuormat, eli millä tavalla tätä palkkia kuormitetaan, niin mennään katsomaan, mitä vaihtoehtoja täällä on. Täältä löytyy voima, vääntömomentti, paine, sitten on painovoima, eli materiaalin oma paino, keskipakovoimia, laakerikuormaa, kaikkea tämmöistä näin, niin valitaan täältä tämä voima. Ja näytetään sitten, että se voima kohdistuu tähän pintaan. Ja voimaksi sitten nyt annetaan joku voima, mikä me kuvitellaan, että siihen nyt tulee. Laitetaan tuohon 1 tonni, eli siinä nyt on tonni sitten lepää tuossa tuon palkin päällä. Eli siinä nyt on niin kuin henkilöauton paino suurin piirtein. Yksikkö on newtoneita täällä, niin laitetaan 10 000 newtonia, eli se on nyt sitten suunnilleen se 1 tonni. Ja normaal, eli kohti suoraan tuota näytettyä pintaa vasten. Täältä jos laitetaan joku muu suunta, niin sinne voidaan sitten sen voiman suunnan koordinaatit täältä sitten antaa, mutta täältä näin. Mut laitetaan se normaal niin nyt tässä tapauksessa. Hyväksytään.
Nythän meillä aika lailla asia on, asia on niin kuin aika lailla valmis. Nyt tässä kun tehdään tämmöinen staattinen analyysi, niin oikeastaan tämän enempää nyt tätä asiaa ei tarvitse tässä miettiä. Painetaan tästä nyt sitten run this study, eli laitetaan homma pyörimään, eli katsotaan vähän minkälainen tuosta tulee. Tämä tekee tämän aika äkkiä. Noin. Siinä on nyt meidän palkki sitten, eli tuolla tavalla se taipuu. Nyt huomatkaa, tätä on nyt tätä taipumaa liioiteltu aika lailla. Tässä näkyy tämä alkuperäinen muoto, ja sitten tässä näkyy tämä taipumamuoto. Kattokaapa, täällä on tämä deformation scale 740, eli se on noin paljon liioiteltu nyt sitten tämä taipuminen, että ei se oikeasti taivu nyt sitten läheskään noin paljon. No nyt sitten katsotaan, missä täällä nyt tulee sitten eniten näitä jännityksiä, niin ne on tietysti punaisella, ja missä on vähiten jännityksiä, niin ne on sitten sinisellä, ja muut on siinä välissä. Nythän me huomataan, että kaikkein suurimmat jännitykset nyt tulee sitten palkin tänne kapeaan päähän, ja nimenomaan noihin pintoihin. Eli täällä puolella, mikä tulee kuperaksi, niin on tietysti vetojännitystä, ja sitten täällä, mikä tulee koveraksi, niin on sitten puristusjännitystä. Eli täällä alapuolella tuo materiaali meinaa painua kasaan, ja sitten yläpuolella se pyrkii venymään. Ja täältä nähdään sitten, että mikä tuo on tuo jännitys tuolla newtonia per neliömetri, eli se on paskaleita. No siellä on kerroin on 10 potenssiin 6, eli se on megapaskalia on tuo, eli siinä nyt ei hirvittäviä niin jännityksiä nyt ole, eli materiaali kyllä kestää tämän aika hyvin, että siinä nyt ei ole mitään sellaista niin kuin hälyttävää juttua tässä päässyt tapahtumaan, vaikka tämä nyt on kyllä aika hurjan näköinen, kun on liioiteltu noin voimakkaasti taipumaa, että todellisuudessahan se taipuu suunnilleen sen 700 osan sitten tästä kuvasta. Me voidaan tästä raportti nyt sitten ajaa sitten, eli täältä nyt sitten nähdään tuosta raportti, eli otetaan tuolta, mutta katsotaan, tuossa on tuommoinen probe-komento löytyy täältä plot tools. Eli tuo vähän näyttää tuommoisen pipetille, millä voidaan näyte ottaa. Me voidaan sitten täältä näyttää jotain tiettyä kohtaa, vaikka tuossa noin, että mikä jännitys tuossa on, niin se kertoo meille sitten, että mikä tuossa tuo jännitys on ja niin edespäin. Täällä se on sitten hyvin, hyvin paljon pienempi, eli täällä nyt on 9, 7 ja 6 kertaa 10 potenssiin 6. Täällä on sitten niin kuin pienempi, täällä on 10 potenssiin 5 on tuolla, että täällä on niin kuin pienempi jännitys tosiaankin. Joo, mutta ajetaan tuo raportti tästä ja katsotaan vähän, minkälaisia tietoja sinne tulee. Eli painetaanpa tuosta ja odotellaan hieman aikaa, niin saadaan siinä sitten se selville. No niin, nyt tähän tulee sitten, että mitä me halutaan kaikkea sitten sisällyttää tänne. Niin näitä kaikkia asioita sitten sinne laittaa. Tänne nyt voi sitten täydentää, että kuka on tehnyt ja mistä firmasta ja niin edespäin. Eli erilaisia otsikoita ja sitten minne tämä nyt sitten tämän tekee, niin laitetaan tästä nyt sitten raportti tulemaan. Eli tähän menee ehkä sitten 1 minuutti. 1 minuutti nyt sitten, eli sieltä se lähtee sitä tekemään. Eli tämä nyt tekee tämän niin kuin ihan niin kuin Wordiin kirjoittaa.
Ei tähän nyt ehkä yhtä minuuttiakaan mene. No niin, nyt se teki se ja nyt se aukaisee sen Wordiin ja tämmöinenhän tästä nyt sitten tosiaankin tuli. Eli täällä nyt on sitten näitä nimiä, mitä mä äsken tuossa laitettiin ja kuva tuosta palkista, mikä siellä näkyy. Täällä näkyy nyt sitten, näkyykö tämä Wordi muuten? Voiko joku kuitata? Mulla on jaettu tuo SolidWorks, mutta tuliko tämä Wordikin näkyviin? Ei näy. Hyvä. Kiitoksia. Otetaan tuo jako sitten uudestaan, eli se ei tuo Wordi, taas tuo Wordi nyt sitten, eli nyt tuli Wordi näkyviin, eli tämmöisen se nyt sitten tuota tekijä aukas. Tämmöisen tekijä aukaisi sitten tuohon noin. Eli nyt tässä näkyy sitten tämä varsinainen tulos. Eli tässä nyt näkyy sitten nämä, millä se on kiinni ja millä tavalla sitä on kuormitettu. Täällä näkyy tämän kappaleen ominaisuudet. Se painaa 122 kiloa. Eli se on tuommoinen itsekin, no 50 millistä levyä, metrin pitkä, puoli metriä tuota kannasta, niin kyllä nyt suunnilleen tuon verran painaa. Tässä on nyt vähän tietoa sitten, millä tavalla tätä on tätä tehty ja minkälaisia yksiköitä on käytetty. Ja joo, mennään katsomaan sitten näitä tuloksia enemmänkin. Täällä on näytetty, millä tavalla tuo voima jakautuu, eli siellä on 10 000 newtonia, eli 10 kilonewtonia, eli 1 tonni. Ja joo, täällä näkyy sitten minkälaisen tuon verkoston se on tänne tehnyt, eli tämä laskee Femmillä tätä, niin se joutuu tekemään tämmöisen verkoston, missä sitten noita solmukohtia sitten ratkaistaan siellä. Tässä nyt näkyy sitten jännitys. Eli nyt tässä on jännityksenä yksikkönä on paskali, eli newtonia per neliömetriä. Täällä on sitten näitä kertoimia on tosiaankin niin minimijännitys siellä, eli pieni jännitys, mikä nyt tulee jonnekin tänne siniselle alueelle. Luultavasti voi olla täällä nurkissa tai sitten täällä keskellä, niin on tommonen. Ja maksimijännitys sitten on tommonen, eli siellä on 9,753 tai 10 potenssiin 6 newtonia per neliömetri, eli 1 newtoni per neliömetri on 1 pascal. Ja nyt sitten niin miljoona paskalia on megapaskalia, eli tuossa on noin 10 megapaskalia, eli aika pieni jännitys siellä kyllä on tällä kertaa, olisi voinut tuon kuorman laittaa huomattavasti suuremmaksi. Täällä näkyy sitten siirtymä, eli miten paljon tuo palkki on taipunut, eli montako millimetriä nyt sitten on tuo palkki nyt sitten täältä eri kohdasta taipunut, ja punaisella on sitten se kohta, mikä on kaikkein eniten siirtynyt pois siitä alkuperäiseltä paikaltaan. Eli tietysti täällä, mistä lähempänä palkki on kiinni jossakin, niin siellä nyt ei ole siirtymiä ollenkaan, eli siellä ollaan aika lailla nollassa. Ja sitten kun rupeaa tälle palkille tätä pituutta tulemaan, niin tämä päähän täällä tietysti eniten siirtyy pois alkuperäiseltä paikalta, ja siellä sitten se siirtymä on 1,5 kertaa 10 prosenttia miinus 1, eli niin 0,15 millimetriä on tämän mukaan tuo siirtymä nyt sitten, eli ei ole paljon, eli tukeva palkki meillä on tässä näin. Täällä on sitten venymä, eli miten paljon tuo materiaali venyy. Tämä noudattaa aika lailla jännitystä, eli nyt tähän materiaali noudattaa niin sanottua Hooken lakia, eli kun materiaali tulee jännitystä, niin siihen myöskin tulee silloin venymää tai muodonmuutosta, ja ne on niin kuin käsi kädessä toisiinsa. Eli mitä isompi jännitys, niin sitä enemmän se materiaali venyy, niin täältä tämä on venynyt eniten,
ja täältä se on sitten puristunut tietysti kasaan. Ja täällä keskellä menee sitten tämmöinen neutraali akseli, missä ei ole paljoa muoto muuttunut. Nythän me ruvetaan jo vähän niin kuin näkemään, että jos me haluttaisiin optimoida tätä rakennetta, niin mehän voidaan täältä keskeltä aika lailla lohkasta ainetta pois, niin tuo ei juurikaan tuo palkki tuosta sitten heikkene. Eli tämmöinen meillä nyt tuli sitten raportiksi. Tietysti siellä saattaa leikkausjännityksiä olla, ei pelkästään taivutusjännityksiä. Nyt kun me ollaan tehty tämmöinen analyysi, niin nythän me oikeastaan voitaisiin seuraavaksi vähän katsoa, että saataisiinko me jollakin tavalla optimoitua tätä rakennetta tuolla topologisella optimoinnilla. Eli palataan tänne SolidWorksin puolelle taas uudestaan ja tehdään nyt sitten uusi analyysi. Eli nyt katsotaan vähän, minkälaisia täällä oli nämä jännitykset. Eli mennään vähän katsomaan. No, saanko sanoa tuosta jostain näkyviin. Eli katsotaan tuossa von Mises maksimissaan, niin tuommoinen noin 10 megapaskalia. Mä kirjoitan tänne ylös 10 megapaskalia. Eli tuossa on nyt maksimijännitys, mikä tähän tulee. Se ei ole paljoa, mutta tehdään nyt tämmöinen topologinen optimointi, eli laitetaan kone optimoimaan täältä niin kuin turhat materiaalit pois ja katsotaan sitten, että kasvaako tuo jännitys tuosta oleellisesti, jos täältä poistetaan vaikka 50% tuosta materiaalista, niin tehdään tämmöinen juttu. Eli mennäänpä nyt sitten uudestaan tekemään new study. Tuolta, ja nyt otetaan sitten täältä niin tämä topology study. Valitaan se, hyväksytään, otetaan materiaali, otetaan sama materiaali kuin äsken, eli se oli tuo 1020 rakenneteräs, hyväksytään, close, sitten laitetaan samanlaiset muut kaikki lähtöarvot tänne, eli nuo kiinni tuosta ja sitten tuolta sitten voimat tuohon pintaan, ja se oli sitten 10 000. Noin. Nyt kun tehdään tätä topologista optimointia, nyt tänne täytyy sitten vähän määritellä, että minkälaisia tavoitteita meillä on tässä optimoinnissa. Niin avataan se. Laitetaan täältä nyt sitten, että halutaan minimoida tuo massa. Eli minimoidaan massa ja sitten myöskin tuo siirtymä halutaan siinä minimoida. Ja tässä nyt vähän näkee, että miten paljon me sallitaan nyt sitten niin tavallaan sitä siirtymää siihen lisää, kun massa otetaan pois, niin katsotaan, mitä tämä tekee. Nyt sitten ennen kuin aletaan niin tätä ajoa, niin nyt ei kannata painaa tässä tätä run this studya kovin hätäisesti. Nyt jos tästä painaa, niin se lähtee sitä kyllä tekemään, mutta nyt se tekee sitä sitten aika kauan, että tämmöisen analyysin tekemisessä saattaa mennä 10 minuuttia, jopa tunti.
voitte sitten omalla ajalla tämmöisen tehdä. Se tekee siitä huomattavasti tarkemman ja hienomman, mutta nyt tässä videolla niin mennään tänne Create Mesh-osastolle. Mä vähän harvennan tätä verkostoa, eli nyt jos meillä on se hyvin hieno, niin se kestää kauemmin, se tekee siitä paljon niin semmoisen tarkemman, mutta nyt tämä aika lailla sitä tästä teen karkeammaksi, että se nyt niin kuin jossakin kohtuullisessa ajassa tekee nyt tällä kertaa sitten tämän analyysin. Eli painetaan tuosta OK ja sinne tuli nyt se verkosto sitten, eli tästä nyt näkee minkälainen se on. Ja sitten vaan run this study ja katsotaan minkälainen. Toivottavasti se nyt ei koko loppuiltaa sitä sitten aja, että tässä nyt voi mennä kuitenkin useita minuutteja. Tämä on aika hidasta. Tuossa kun tehtiin tuo staattinen analyysi, niin se tuli kyllä aika nopeasti. Se tuli minuutissa, mutta tässä nyt voi mennä jo useita minuutteja. Etenkin vielä, jos ei yhtään tee karkeammaksi, niin siinä nyt saattaa mennä puolikin tuntia. Ja sitten jos sitä haluaa vielä tarkemmin tehdä analyysiä, niin siinä saattaa mennä sitten useampikin tunti. Nyt tätä näyttäisi tässä tulevan, että nyt ollaan jo 7%, 8% menossa, että tämä varmaan tässä muutamassa minuutissa tekee tämän analyysin. Niin katsotaanpa, millä tavalla tämä nyt täältä sitten pyrkii sitä materiaalia poistamaan. Tosiaankin, jos tuosta tekee hyvin tarkan tuosta analyysin, niin se tietysti kaivaa sieltä sitten niin kuin yksityiskohtaisemmista materiaaleja. Että jos tekee kovin karkeaksi tuon verkon, niin se sitten kaivasee sieltä niin kuin vain jonkun ison loven tänne näin, mutta se kuitenkin suunnilleen toimii samalla tavalla. Ja sitten mitenkä hienoksi ja tarkaksi se haluaa, niin riippuu vähän valmistusmenetelmästä, että jos se koneistetaan ainetta poistavilla menetelmillä, niin se saa olla aika karkea. Sitten taas, jos se niin kuin tehdään ainetta lisäävillä menetelmillä, esimerkiksi 3D-tulostamalla, niin siellä voi sitten kyllä niin kuin ihan samalla vaivalla sitten olla sitä yksityiskohtaa ehkä enemmänkin. Se tulostus ei niin kuin katso niin hirvittävästi sitä monimutkaisuutta, vaan ehkä enemmänkin sitten sitä aineen määrää, mikä sinne laitetaan. No niin, kohta on jo 1/3 tehty, eli tämä nyt etenee aika nopeasti, kun on tämmöinen suhteellisen karkea verkko meillä. Nähdään vielä nyt tässä luennon aikana, että minkälainen tästä tulee. Tuossa kohta näette, kun tämä on tämän tehnyt, jos tämä nyt onnistuu hyvin tämä ajaminen, niin tämä on aika lailla semmoinen rotanjärsimän näköinen tämä kappale tämän analyysin jäljiltä. Niin tehdään siitä sitten vielä siistin näköinen loppujen lopuksi. Eli käytetään tätä analyysiä nyt sitten tässä niin kuin lähinnä tämmöisenä niin kuin ohjenuorana. Poistetaan sieltä sitten materiaalia käsipelissä niin tästä mallista. Eli saadaan siitä sitten tehtyä tämmöinen suhteellisen niin kuin siistin näköinen. Tälle voidaan tehdä sitten staattinen analyysi myöskin tämän jälkeen ja katsoa, että siellä nyt ei hirvittävästi siitä 10 megapaskalista se suurin jännitys kasva. Jos se ei kasva, niin me ollaan kuitenkin saatu tätä kappaletta kevennettyä aika tavalla, ja kuitenkin se on ihan suhteellisen yhtä jäykkä ja luja kuin tuo alkuperäinenkin kappale, missä oli paljon niin kuin materiaalia ylimääräistä. Eli tällä tavalla tapahtuu tämä niin sanottu topologinen optimointi. Nyt ollaan yli puolessa välissä jo menossa. Se on nyt 3 minuuttia sitä tehnyt, että varmaan vielä 3 minuuttia joudutaan tässä nyt odottamaan. Jos itse kokeilette, niin tähän voitte jättää vaikka sen illaksi tai yöksi sen analyysin tulemaan, jos haluatte hieman tarkemmin sitä tai pienemmällä verkostolla kokeilla, niin silloinhan se tietysti onnistuu silleen.
nyt tässä luennon aikana, niin en rupea kovin tarkkaa tekemään, vaikka tässä nyt tätä nauhoitetaan. Tätä on nauhoituksenkin voi tuosta tietysti napata pois päältä, mutta kohta on tullut kolmasosa enää jäljellä. Neljäsosa nyt jäljellä enää. No niin, nyt se rupeaa näkymään. No niin, eli nyt se tuli. Nyt se tuli, eli tuolla tavalla se nyt on sieltä sitten louhinut materiaalia pois. Niin kuin tosiaankin näette, niin tämä nyt on varsin tällainen niin kuin järsityn näköinen tämä kappale, niin nythän me voidaan tätä sitten hieman tässä siistiä. Se on nyt tehnyt jollakin tavalla siitä hieman toispuoleisen, eli tällä puolella nyt ei ole niinkään lähtenyt materiaalia, tänne on tullut joku jännä kuvio. Mutta nythän me voidaan tähän tehdä semmoinen tosiaankin niin siistimisoperaatio, että me voidaan nyt piirtää tätä noudattaen sketsi, millä me voidaan sitten niin leikata tästä materiaali pois siitä varsinaista niin mallista, mikä me ollaan piirretty. Ja tänne voidaan sitten selvästikin tehdä jonkinnäköinen viiste. Täälläkin on turhaa materiaalia. Eli nyt ne kaikki alueet, mitkä äsken näytti siniselle, niin on nyt täältä poistunut suurin piirtein. Nyt jos kappale olisi hieman monimutkaisempi ja se olisi ajettu nyt sitten tarkemmalla messillä, eli verkostolla, niin silloinhan täällä saattaisi olla myöskin jonkinnäköisiä väliripoja, eli tästä tulisi sellainen ehkä hieman ristikkorakenteisen näköinen, eli siitä tulisi niin kuin enemmän semmoinen luurankomaisempi, niin kuin varmasti monet ovat tämmöisiä rakenteita nähnyt, mitkä on tällä tavalla optimoitu, hienoja 3D-tulostettuja systeemeitä. Eli nythän meillä näkyy tässä tämä analyysi tässä taustalla, eli valitaan nyt tästä sitten tuo meidän kappale, ja mennään tänne Sketch-osastolle ja valitaan täältä nyt sitten Sketch ja piirretään nyt sitten tähän nyt sitten tätä meidän kappaletta noin. Eli nyt saatiin sinne sketsi aikaiseksi ja hyväksytään tämä, eli exit sketch. Se on nyt meillä siellä. Ja nythän me voidaan sitten valita tämä sketch täältä ja mennä tänne features ja extrude cut ja leikataan nyt sitten pois tästä tämä osuus. Se nyt ei siinä vielä näy tosiaankaan leikattu. Mutta siellä se on kuitenkin nyt sitten tosiaankin niin tehty. Eli siellä on. Mennään katsomaan sitä meidän mallia nyt tällä hetkellä. Eli täältä alhaalta nyt sitten nähdään, mistä on kysymys. Mennään katsomaan tätä mallia tosiaankin. Eli se on nyt tämän näköinen. Nyt hieman pyöristäisin nyt kuitenkin niin näitä reunoja, eli otetaan fillet
ja zoomataan tuosta, että nähdään, niin tekisin nyt tänne hieman pyöristystä. Laitetaan pikkasen isompi, laitetaan vaikka 20 tuo säde ja tänne pistetään kanssa. Noin ja hyväksytään nuo. Saadaan hieman tehtyä siitä paremman näköinen näin. Täältä piti myöskin niin ottaa pois materiaalia, eli mennään sitten tänne chamferiin. Ja nyt täältä voidaan sitten niin tehdä tuo, eli tuosta otetaan pois 45 asteen kulmassa. Ehkäpä joku tuommoinen saattaa olla siinä, niin saadaan hieman optimoitua. Eli nyt meidän kappale nyt näyttäisi suunnilleen tälle nyt tuon optimoinnin jälkeen. Tehdään nyt tälle sitten ihan tämmöinen staattinen analyysi ja katsotaan, että onko täällä nyt sitten edelleenkin ne jännitystaso suunnilleen sitä 10 megapaskalia vai onko se jotenkin oleellisesti kasvanut siitä ja onko täällä sitten noussut jännitykset, niin tehdäänpä ja katsotaan, tarkastetaan tällä tavalla nyt sitten tämä meidän optimointi. Eli otetaan taas new study ja nyt otetaan staattinen, eli meillä on vakiokuorma. Koko ajan valitaan materiaali. Materiaali on se sama materiaali, mikä äskenkin, eli tuo AISI, kumpikohan se nyt näistä, no se on tuo sama materiaali käytännössä. Laitetaan se kiinni taas täältä päästä. Laitetaan kuorma, eli voima, tuohon pintaan normaalin suunnassa ja 10 000 newtonia. Ja nyt sitten meillä ei tarvitse tämän enempää nyt tässä. Tämä tapahtuu niin nopeasti, että ei tarvitse ruveta täällä säätämään tätä messiä nyt juurikaan. Se tulee tällä ihan hyvin nyt, kun painetaan vaan run this study ja katsotaan mitä tapahtuu. Noin. Eli sinne tulee tämmöinen siirtymä. Ja nythän nyt suurimmat jännitykset edelleenkin nyt näyttäisi olevan täällä. Täällä nyt on ehkä tietysti vähän kasvanut jännitystaso, mutta ei olla vielä lähelläkään mitään hätää tässä. Ja huomataan, että se suuri jännitys täällä nyt edelleenkin näyttäisi olevan nyt sitten luokkaa se 10 megapaskalia, eli mikä nyt oli aikaisemminkin. Eli täältä nyt lähti aika paljon materiaalia pois ilman, että kappale olisi millään tavalla tästä heikentynyt. Ja veikkaan, että jos tästä nyt katsotaan vaikka nuo siirtymätkin sieltä raportista, niin nekin on varmasti aika lailla samat, eli tämä taipuu yhtä paljon tai vähän kuin aikaisemminkin, vaikka sieltä noin paljon otettiin materiaalia pois. No tämä nyt on aika yksinkertainen kappale. Tämä nyt kyllä pystyy niin kuin arvaamaan ilman tällaista optimointiakin. Eli siinä mielessä nyt ehkä ei ollut ideaalinen tämä esimerkki, mutta periaate toimii tällä tavalla. Ja monimutkaisilla kappaleilla näitä on sitten vaikea niin kuin päässä miettiä, että mistä sitä materiaalia pitäisi poistaa. Niin silloin nämä ohjelmat tietysti on niin kuin sellaisia, mitkä se nyt sitten laskee vaan raakasti. Ja homma toimii aika hyvin. Tässä täytyy nyt olla aika varovainen, että kaikkein yleisin moka tapahtuu siinä, että me ei osata oikealla tavalla kiinnittää tätä kappaletta sillä tavalla, mikä vastaa todellisuutta. Tämmöinen ulokepalkki on aika helppo, mutta sitten jos meillä on vaikka kaksitukinen palkki tai joku monimutkaisempi rakenne, niin siellä saattaa sitten tulla ongelmia tämän asian takia. Tässä nyt oli tämmöinen yksi esimerkki tämmöisestä lujuusopillisesta analyysistä, mitä esimerkiksi SolidWorksilla pystyy tekemään.